Ja se on Seikosa. Hyvää ilta. Pikkusen mua nauratti, kun mä kuuntelin tuota podin uusinta liveä, kun podi vaan, että se Nestesika on mulle niin kateellinen. Kun se Nestesika ei oo saavuttanut mitään ja mä oon saavuttanut, niin se Nestesika on mulle kateellinen. Ei oo mitään todisteita siitä, että se Nestesika olisi jotain saavuttanut. Ei oo tullut mitään vatsalihasvideoita tai mitään. Ei se Nestesika on oikeesti mulle kateellinen, kun se ei oo mitään saavuttanut. Ei oo mitään todisteita siitä, että se olisi jotain saavuttanut. Pori, jos mä nyt oon tänä vuonna kasvattanut mun penkkitulosta, mä oon kasvattanut 30 kiloa tällä hetkellä. 160 190. Ja ihan joka saatana näistä nostoista mulla on niin videot. Ja sitten sotilaspenkkiä 180. Normipenkki 190. Sotilaspenkillä 160 niin 4. Sotilaspenkkiä 170 3. No siitä nyt ei oo video, kun mä tein sotilaspenkkiä 140 9. Ja mulla on aikaisemmin ollut maksimi 140, niin joku 4 tai 15 ja mulla on ollut maksimi 1, niin 160 kiloa. Joo, mä en oo saavuttanut mitään tai muuta tämmöstä, että podiahan nyt on saavuttanut, kun podilla on ne vatsalihakset. Hei vittu. Jospa sä ihan oikeesti podi koittaisit saavuttaa jotain muuta kuin ne vatsalihakset. Kun se on ainut osa-alue, mitä sä oot niinkö saavuttanut. Sä oot ryssinyt sun elämäs, sä oot ryssinyt sun firmas, sä oot ryssinyt sun yritystoiminnan, mutta se mitä sä oot saavuttanut, niin vatsalihakset. Ei jumalauta. Jospa sä koittaisit ihan oikeesti sä koittaisit saavuttaa jotain. Mut mun on pori ikävä pakko tuottaa sulle pettymys, mutta mä en oo pätkääkään sulle mistään kateellinen. Sä olet ryssinyt elämässä. Niin sulle ei vaan vittu voi olla kateellinen. Sulle vaan vittu voi nauraa. Mut se oli Seikosa. Selvä, kiitos, hei.